tästä pitäisi vissiin sisälle mennä. Mä saan poistettua siitä ikkunan karmin äsken kun tuli. Ai tuo karmi tippu sulla? Juu, se lähti äsken siitä. Mä vähän varo, ettei nyt lasinsiruihin asti. Nyt ollaan päästy rakennuksen sisuksiin ja tää on päässyt vähän jo rapistumaan tää rakennus. Tää näyttää ihan niinku lihikuntasalilta, vaikka käsitykseni mukaan tää on entinen maalitehdas. Peltsi is dead man. Tässä on vanha pukuhuonetila. Katsotaan, onko sen kaapeissa mitään enää. No okei, no. Ne on tyhjät. Kaikki liikuntakamat on viety mennessä. Onpas vähän valoa kasvoihin ja mennään tänne pimeille kujille. Onko täällä mitään ihmeellistä nähtävää? Siinä on vähän noita vanhoja maalitörppöjä siltä ajalta, kun tämä oli vielä maalitehas. Toki voi olla kyllä, että no jotain muitakin maalitörppöjä, että ei nyt välttämättä ole tämä tehta tekemiä. Mikäs kartta tässä oikein on? Suomen kulkuneuvojen kartta. Mikähän helvetti se on? Mikä Suomen? Kulkuneuvojen kartta. Maanantaina ja torstaina etelään, pohjoiseen, maanantaina, keskiviikkona ja perjantaina. Onko tää ollut kuule toimistotila varmaan tässä? Toiseen kerrokseen tultiin ja täällähän tuulee ihan helekkarin kylmästi. Mitenkäs mä nyt saan tuo mun hupun päälle? Hurr! Kylmä tämmönen kesäinen tai keväinen keli. Jahas, mitäs on täällä? Tämähän on sohva. Tuo on vähän niinku tommonen johtajan penkki, eikö oo? Tästä varmaan päästään tuonne ullakolle. Pitäisikö laittaa vähän taskulampua päälle, niin nähdään jotakin täällä. Okei, täällä on ihan niinku tämmönen ullakkokerros. Aika hienon näköinen ullakko itse asiassa. Tänne ei nyt tee hieno, mutta no on tässä nyt jotain kaunista. Tuossa on ovi tuonne vankilavaunuun. Katsotaan, että päästäänkö sisälle. Ei, sehän on laitettu lukkoon. Täytyy kiertää ympäri ja katsoa, että päästäänkö jostain muualta. Hei, tuosta on muuten joku laittanut ikkunan sisälle, niin katsotaan, että päästäisikö me siitä menemään. Onpas tässä vähän hankala taas kuvata tällä samalla kun kiipeilee, mutta tuossa näyttäisi olevan tommonen pieni onkalo, niin kokeillaan mennä sitä tuonne vankien kuljetusvaunun sisuksiin. Eikä se auto kun yrittää. Toivottavasti ei kamera hajoa, kun mennään tuonne. Jaa, tää onkin mielenkiintoinen. Mutta miten minä tästä pääsen? Otetaanpas tuolta ei kannata ottaa näköjään kiinni, kun siellä on lasinsiruja, mutta kyllä sitä aina jotenkin näihin pääsee, kun on vaan tarpeeksi luova. No niin, sisällä ollaan. Tässä käytävällä on näitä vankisellejä. Ja tuossa on esimerkiksi tommoinen kurkistusluukku tuonne. Eli ehkä sitä on annettu sitten jotain vaikka sämpylää vangeille. Katsotaan, miltä se näyttää tuolta sisältä. Okei, tässä tarvitaan näköjään vähän valoa. Laitetaanpas taskulampusta sinne, ei taskulampusta kuin kännykästä sinne valoa ja kokeilla, että riittääkö tää valastus. No tämän näköistä. Tässä on näköjään ollut niinku 2 vangin vaunu. Jatketaan eteenpäin. Tässä on näköjään useampiakin näitä vankien vaunuja. Nyt tullaan tämmöiseen välitilaan. Siinä on jotain sähkökaappeja ja ei helkkari, täällä on paskahuussit.
Vangeilla on ollut näköjään sitten erilliset tämmöiset paskahuussit täällä aina. Jos vangilla on hätä iskenyt, niin sitten ne on tuotu tänne ja nämä on ollut kans tämmösiä niinku sulettuja ovia. Eli ihan samanlainen tommonen lukollinen ovi on ollut myös näissä paskahuusseissa. Täällä on tämmönen vähän pähempi vessanpönttö. Tää on varmaan ollut sitten vanginvartijoiden WC-tila. Sieltä muuten kaikuu. Kuuletteko? Vessanpöntöstä kaikuu. Kuuleeko? Sitä voi huuvella sitten junan ulkopuolelle, jos on vaikka asemalla ollut kauniita tyttöjä. Tässä on sitten tämmöinen 3 henkilön vankiselli. Katsotaan mitä on vielä tämän viimeisen oven takana. No, siellä on kans vankiselli. No nyt oli kyllä mielenkiintoinen kohde. Minäkin olen tässä vuosien varrella kiertänyt melko monennäköistä paikkaa ja aika harvoin tulee vastaan enää mitään niin kuin täysin uutta tai spesiaalia, mutta tämä oli kyllä erittäin spesiaali kohde ja jotain aivan uutta. Yes, onnistunut päivä. Pysähyttiin maantien varteen vessatauolle ja huomattiin, että tässä pellon reunassa on tämmönen vanha olisiko jotkujen peltotyökoneiden säilytyshalli tai miksi näitä nyt kututaankaan. Ja ajateltiin tulla poikkeamaan tähän sisälle ja kahtomaan, että mitäs täältä löytyy. Ja eihän täältä juuri mitään löydy. Tää on melko risassa kunnossa. Mutta on tuossa tommonen vanha hetekka ja onko tuo sitten joku alumiinikattila. Ja siinä on tommonen hehkeä maataloemäntä. Melkoinen kaatopaikka tämä on kyllä. Katsotaan mitä täällä yläkerrassa on. Sinne on joku käynyt piirtää graffitin. No pari vanhaa hetekkaa on täällä. Kiikkustuoli. Nuorison käytös. Mitäs täällä oikein lukeepi? Otetaan tuosta palanen. Niin talon naisetkin olivat kotikutoisissa vaatteissa ja yhdellä tyttärellä oli yllään kansallispuku. Kun kaikesta huomasin talonväellä olevan omintakeisia mielipiteitä elämäntavoista, niin aloin kysellä heidän ajatustaan tuosta niin paljon pohditusta kysymyksestä, muodista ja sen noudattamisesta. Opiskelija elää kahvilla ja sämpylällä. Mannekiini pysyy laihana. Myyntipäällikkö on aina menossa. Toipilas paranee. Melkoisia elämänviisauksia. Oliko tää siisti kohe? No ei se ollut pölhämpi paikka. Ehkä nuo kirjat oli kaikkein mielenkiintoisempia ja nuo vanhat lehdet mitä tuolla oli. Että oli ja myös tossa oli hauska nähdä, kuinka aika syö rakennuksia. Noi katon romahdukset ja noi, että mihin kuntoon rakennus menee, kun katto vuotaa. Siinä oli hyvä esimerkki siitä. Joo, eli katot kannattaa pitää hyvässä kunnossa, jos haluaa, että rakennukset säilyy hyvässä kunnossa. Oliko se jotenkin niin, että ensin katto ja sitten sokkeli. Sokkeli ja sitten jos ne saa piettyä hyvässä kunnossa, niin on putkiremontin paikka. Niin.